Tesla julkisti uuden gigafactorin, joka rakennetaan Meksikoon, minkä lisäksi yhtiö myös kertoi, että heillä on nyt selkeät suunnitelmat siitä, että miten he pystyvät rakentamaan halvemman NS Model 2-auton, joka voisi olla jopa puolet halvempi kuin nykyinen Model 3, joka on yhtiön halvin malli tällä hetkellä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tesla piti tosiaan 1. maaliskuuta Investor Day-tapahtuman, ja tästä tapahtumasta odotettiin todella isoja julkistuksia. Ja mä nostin esiin sitä täällä ja TikTokissa short-videoiden muodossa, että noi odotukset on vähän liiankin kuumia. Eli siis tuota Investor Day-tapahtumaa hypetettiin etukäteen todella paljon, ja tää on semmonen juttu, mitä Teslan tapahtumille tapahtuu muutenkin etukäteen yleensä tosi paljon. Eli siis Teslan tapahtumat on monesti buy the rumor, sell the news-tapahtumia, eli osake nousee kohti sitä tapahtumaa mennessä, ja sitten kun se tapahtuma tulee ja sijoittajat pettyy, niin sitten osake lähteekin alaspäin. Mutta ei todellakaan tarkoita sitä, etteikö tuolta tapahtumasta olisi saatu kiinnostavia julkistuksia, oltaisiin saatu kiinnostavaa lisätietoa siitä, miten Teslan koko toiminta pyörii, ja muutenkin saatu tuotua ihmisille esiin sitä, että Tesla ei ole pelkästään autoyhtiö. Ja käydään tällä videolla lävitse mun omia ajatuksia tästä tapahtumasta. Kokonaisuutena tämä tapahtuma oli todella pitkä, varmaan joku 3,5 tuntia, ja monelle sijoittajalle toi tapahtuma oli myös varsin tylsä. Eli jos sua ei oikeasti kiinnosta mennä sinne Teslan toiminnan ihan niinku niihin pikkujuttuihin ja kuulla niinku kaikkien eri osa-alueiden ajatuksia siitä, että miten ne pystyy tehostamaan sitä omaa toimintaansa, niin tämä ei välttämättä ollut se tapahtuma sulle. Ja mulla oli just sopivasti semmoinen 2,5 tunnin ajo täällä Uudessa-Seelannissa, ja mä kuuntelin sen koko matkan tätä Investor Day-tapahtumaa, ja itse asiassa se jatkui vielä sen jälkeenkin. Mutta ensimmäinen iso kiinnostava juttu tästä oli se, että tämä Investor Day-tapahtuma oli tapahtuma, jossa me kuultiin tosi vähän Elon Muskilta. Eli tämä tapahtuma korosti sitä, että miten paljon erilaisia johtohenkilöitä Teslalla on eri osa-alueilla ja sektoreilla, mitä sieltä Teslan katon alta löytyy. Ja oikeasti tosi vähän kuultiin itse toimitusjohtajan Muskilta. Ja tämä voi olla osa Teslan suunnitelmaa siitä, että ne yrittää viedä Teslaa vähän kauemmas Elon Muskin henkilöbrändistä, koska tässä on nyt viimeisen puolen vuoden aikana ollut paljon keskustelua siitä, että vahingoittaako Muskin huutelut Twitterissä Teslaa yhtiönä. Ja tässä Investor Day-tapahtumassa selkeästi tuotiin esiin sitä, että kuinka pieni osa tätä yhtiötä Musk oikeasti on. Vaikka Musk tekee tosi paljon työtä ja varmasti näiden kaikkien tahojen kanssa on kommunikaatiossa ja käy läpi näitä asioita, niin kuitenkin siellä on näitä johtohenkilöitä jokaisella sektorilla omansa, ja Muskin tehtävänä on sitten seurata sitä kaikkea, mitä siellä tapahtuu. Mutta sen verran täällä kuitenkin kuultiin Muskia, että ensimmäinen puheenvuoro puhui siitä, että Elon Musk sekä Tesla uskoo siihen, että me pystytään muuttamaan meidän koko planeetan energian tuotantomuodot vihreiksi, eli me pystytään tekemään meidän energiaa aurinkoenergiaa sekä tuulienergialla, ja sitten tietenkin käyttämään siinä hyötynä Teslan tuottamia megapäkkejä, eli siis näitä isoja akkuja, mihin voidaan varastoida sit sitä vihreätä energiaa. Ja tää oli oikeastaan ainut puheenvuoro, missä me isommin kuultiin Elon Muskia, missä hän keskusteli siitä, että mitä kaikkea me tarvitaan siihen, että me pystytään tekemään tää siirtymä täysin vihreään energiaan koko maailmassa, ja just, että miten Tesla on osa tätä kehitystä. Ja isosti tossa tietenkin osana Teslan ensinnäkin autojen kanssa, että muutetaan liikenne pääosin sähköiseksi, mutta sitten tietenkin, jotta se sähköinen liikenne voisi myös olla vihreällä energialla käyvää, niin sen tuotetun energian tarvii olla vihreätä energiaa. Ja siihen tarvitaan sitten noita Teslan megapäkkejä, eli sitä Teslan energiapuolta. Ja megapäkkien tuotanto kehittyy nyt vauhdilla koko ajan suuremmaksi ja suuremmaksi, ja niillä on nyt jopa oma tehdas tuolla Jenkeissä pelkästään noille megapäkeille. Ja toi on myös sellainen osa-alue, missä kysyntä on tällä hetkellä käytännössä rajatonta, koska tarjontaa on niin vähän. Tesla on yksi ainoista yhtiöistä koko maailmassa, jotka tuottaa tommosia tarpeeksi isoja akkuja, mihin voidaan varastoida sitä vihreätä energiaa. Ja Tesla ei siis pelkästään osta ulkopuolelta akkuja, pistä niitä metallikoteloon ja sit lähetä niitä asiakkaille, vaan Tesla myös luo tähän sen kaiken järjestelmän, minkä kanssa tää toimii. Eli siis sen, että saadaan optimoitua se, milloin käytetään akuista energiaa ja milloin sitten taas käytetään suoraan sen verkon tuottamaa energiaa. Koska se ei tietenkään ole semmoinen, mikä kannattaa tehdä manuaalisesti, että joo, nyt pistetään akut käyttöön ja nyt pistetään vesivoima, vaan tämän pitää olla semmoinen, mikä tapahtuu tosi sulavasti ja ilman, että ihmisten täytyy itse tehdä siinä mitään. Ja energiapuoleen satsataan nyt selkeästi enemmän, mitä ollaan satsattu aiempien vuosien aikana, koska nyt ollaan saatu akkutuotantoa kasvatettua ja ne on saanut niiden toimittajat semmoiseen tilanteeseen, että Tesla pystyy satsaamaan enemmän siihen
energiapuoleen, koska tähän mennessä kaikki komponentit, mitä ollaan saatu, ollaan käytetty ensimmäisenä autoihin ja sen jälkeen vasta energiapuoleen. Mutta nyt selkeästi komponenttipulaa ei enää ole niin isosti ja raaka-ainepula ei ole niin isosti enää läsnä, niin nyt saadaan sitten kasvatettua megapäkkien ja muutenkin energiapuolen tuotantoa, koska sen megapäkkien lisäksi ne tuottaa myös semmoisia pienempiä akkuja, mitä voi muun muassa yksityisihmiset ostaa omiin taloihinsa ja sitten tietenkin aurinkopaneeleja. Tähän väliin viestikanavan yhteistyökumppanilta eli Bitcoin-keskukselta. Bitcoin-keskus on Suomen paras tietolähde kryptovaluuttojen maailmaan. Eli jos sua kiinnostaa kryptovaluutat ja sä olit sitten aloittelija, enemmän asioista tietävä tai jopa pro-tason kryptosijoittaja, niin Bitcoin-keskuksen nettisivuilta löytyy varmasti sua kiinnostavaa sisältöä. Siellä on nimittäin aloittelijoille suunnattuja oppaita kryptoprojekteihin ja palveluihin. Sen lisäksi siellä käydään aktiivisesti läpi markkinan tilannetta sekä kiinnostavia uutisia. Ja nettisivun lisäksi Bitcoin-keskuksen sisältöä voi kuluttaa myös YouTuben puolella, missä myös mä oon paljon äänessä. Minkä lisäksi Bitcoin-keskus löytyy myös Twitteristä, Instagramista ja TikTokista, eli pistä ehdottomasti Bitcoin-keskus seurantaan myös niissä, jos sä haluat pysyä kartalla, että mitä siellä kryptovaluuttamarkkinalla tapahtuu. Viimeisimpänä käyttöoppana on muun muassa norjalaisen NBX-kryptovaluuttapörssin opas. Kiitokset Bitcoin-keskukselle tämän osion sponsoroinnista, mä linkkaan Bitcoin-keskuksen linkit tonne descriptioniin, ja nyt jatketaan itse aiheesta. Mun sit energiapuolen lisäksi kiinnostavaa oli myös toi latausteknologia, ja Teslallahan on toi oma Supercharger-verkko, mikä on yksi maailman suurimmista sähköauton latausverkoista, ja varsinkin Jenkeissä se taitaa olla niinku reippaasti isoin ja reippaasti parhaiten toimiviin kaikista vaihtoehdoista. Ja nyt muutama viikkoa sitten Tesla teki ison julkistuksen, että he rupeaa pikkuhiljaa avaamaan noita Supercharger-asemia myös muille auton valmistajille. Ja nyt siellä on muistaakseni avattu Jenkeissä jo 11 tuommoista paikkaa niin myös muille autoille. Ja tästä iso jenkki teknologiatubettaja MKBHD teki oman videonsa, missä hän kävi testaamassa tuommoista asemaa. Ja vaikka Tesla oli tehnyt hienon muutoksen siihen omaan laturiinsa, että se oli tosi sulavaa käyttää sitä latausasemaa jonkun toisen auton kanssa, koska siellä on valmiiksi se adapteri kiinni siinä johdossa, koska tosiaan Teslan autot ladataan erilaisella johdolla kuin millä ladataan vaikka Volkkari tai Kia tai Rivian. Mut sit iso ongelma on se, että ne latausasemat on täysin optimoitu Tesloille, eli siis sinne parkkiin mennään sillä tavalla, että pakitetaan ja se laturi on vasemmalla puolella takapäässä, koska Tesloissa kaikissa se laturipaikka on vasemmalla auton takana. Ja sit taas muissa autoissa se voi olla edessä oikealla, edessä vasemmalla, takana oikealla, ja tämä meinaa sitä, että ne laturipaikat ei ole ihan täysin sopivia, koska se johto on tosi lyhyt, koska Tesla on myös optimoinut sen, että se johto on just täydellinen Teslan autoa varten, mutta muille autoille sit taas se ei ole riittävän pitkä. Ja tämä on ehdottomasti sellainen asia, mikä tulee vaikeuttamaan että Teslan asemille tulee myös muita autoja lataamaan, mutta ilmeisesti uusissa Supercharger-asemissa sitä johtoa esimerkiksi on pidennetty, mutta sitten johdon pidentämistä on vaikea tehdä noille olemassa oleville asemille, kun sitten taas sen adapterin lisääminen sinne on jälkikäteen mahdollista, mitä ne nyt on myös tehnyt. Eli siis noi ei ole ollut uusia asemia, mitkä on avattu myös muille, vaan on ollut vanhoja asemia, mihin on sitten taas vaan pistetty tämä adapteri sinne. Ja kannattaa käydä katsomassa toi MKBHD:n Autofocus-kanavalta löytyvä video. Siinä näkee myös hyvin, että miten hieno toi Teslan systeemi on siinä, että miten se adapteri on saatu sopimaan sinne. Mutta tosiaan kaiken keskiössä tässä Investor Day-tapahtumassa oli se, että kaikki nämä osa-alueet, mitä Tesla tekee, niin isoin juttu, mihin ne tähtää, on se, että ne saa tuotettua niitä asioita nopeammin, tehokkaammin ja halvemmalla, jotta myös saadaan laskettua hintaa, jotta saataisiin mahdollisimman iso osa planeetasta ja ihmisistä käyttämään tämmöistä vihreämpää teknologiaa, oli se sitten sähköauto tai megapäkki tai joku muu tämmöinen energiapuolen ratkaisu, mitä niitä löytyy. Ja siihen liittyen yksi iso julkistus, mikä tuolta tosiaan saatiin, oli se, että Meksikoon rakennetaan uusi Gigafactory, ja ilmeisesti tämän rakennus alkaa tässä tulevien kuukausien aikana. Tom Zhu, joka on Kiinan Teslan johdossa ollut, ja nyt on muistaakseni vastuussa ihan niin kuin kaikkien tehtaiden kehityksestä, että saadaan tehokkuus toimimaan ja saadaan ylipäätään rakennettua ne tehtaat, niin Tom Zhu oli sitä mieltä, että toi rakennustyömaa kestäisi noin 9 kuukautta, mikä meinaa sitä, että vuoden 2024 alkupuolella tai jopa tämän vuoden lopussa voisi olla Meksikossa jo tehdas käynnissä, ja tuossa Meksikon tehtaassa aiotaan valmistaa uutta autoa. Eli siis Tesla ei julkistanut vielä uutta autoa. Ne kyllä näytti semmoisen kuvan, missä nähdään kaikki niiden nykyiset autot. Ja sitten siinä oli 2 autoa, mitkä oli peitetty lakanoilla. Toinen oli selkeästi pienempi, semmoinen kompakti auto. Ja toinen näytti vähän tyyliin joltain pakettiauton tyyppiseltä ratkaisulta. Mutta sen enempää näistä uusista autoista ei suoraan kerrottu. Kerrottiin kyllä, että nämä uudet autot tullaan rakentamaan
uudella tyylillä. Eli niistä tulee olemaan yhä vähemmän yksittäisiä osia ja yhä enemmän saadaan tehtyä kerralla sitä autoa, mikä mahdollistaa sen, että se tehdään tehokkaammin, nopeammin ja halvemmalla. Ja tähän liittyen tosiaan tuolta noista kuvista ja rivien väleistä saatiin tieto siitä, että toi tuleva auto, mikä markkinoille saadaan, tää kompakti, halvempi auto, niin tulisi olemaan alle 30 000 dollarin hintainen ja mahdollisesti sen rakennuskustannukset olisi vaan noin 20 tonnia. Eli siinäkin olisi sitten vielä varaa laskea hintaa, jos mukamassa tommoselle vaikka 29 tonnin Teslalle ei olisi tarpeeksi kysyntää jo valmiiksi. Ja se, mikä myös tuli esiin, on se, että Meksiko ei tule olemaan ainut tehdas, joka tekee tätä uutta autoa, mutta se tulee olemaan Meksikon tehtaan päätehtävä. Mutta meinaa sitä, että myös muissa tehtaissa, kun niitä lähdetään laajentamaan, niin tullaan jatkossa jossain kohtaa sitten tekemään tätä uutta kompaktia autoa ja mahdollisesti sit sitä toista pakettiauton näköistä autoa. Tosiaan näitä ei vielä julkistettu ja näistä on tulossa sitten omat julkistustilaisuudet jossain kohtaa, mutta eiköhän noita julkistustilaisuuksia jouduta odottamaan vielä ainakin tämän vuoden loppuun, koska tänä vuonna me tullaan ensinnäkin saamaan Cybertruck kaduille, eli siis tää Teslan teräksestä rakennettu kulmikas pickup truck, mikä varmasti tulee olemaan ainakin Jenkeissä todella suosittu auto. Eli tosiaan suoraan ei saatu tietoa siitä, että millainen tuleva auto tulee olemaan tai koska me tullaan saamaan se, mutta se mitä me kuitenkin saatiin täältä on se, että Teslalla on nyt selkeät suunnitelmat ja varmasti myös prototyyppejä siitä, että miten saadaan seuraavan sukupolven auto rakennettua halvemmalla, tehokkaammin, nopeammin, vähemmillä osilla ja tota kokoamistyyliä aiotaan tuoda sit myös muihin autoihin tulevaisuudessa. Tulevat vuodet tulee siis olemaan ehdottomasti sellaisia, minkä aikana tullaan saamaan isoja julkistuksia Teslalta, kun samaan aikaan myös näiden nykyisten autojen tuotanto vaan kasvaa ja kasvaa entisestään. Ja myös pientä tiiseriä saatiin siitä, että tämä Meksikon tehdas ei ole välttämättä ainut tehdas, mikä julkistetaan tänä vuonna. Eli isoja satsauksia Tesla tekee kyllä omaan kasvuunsa ja tämä tulee olemaan pitkällä aikavälillä varmasti hyvä myös osakkeenomistajien kannalta. Tärkeä tieto kuitenkin tämän tapahtuman jälkeen on vielä se, että lähes mikään analyysitalo tai investointipankki ei laskenut omaa Teslan tavoitehintaansa ja tavoitehinnat on tällä hetkellä pääasiassa nykyistä hintaa korkeampia. Mutta sellainen video tällä kertaa. Kurkkaa ihmeessä descriptionista yhteistyölinkit, pistä alhaalta kanavatilauksiin ja me nähdään ensi videossa, tyypit.